Tässä esityksessä käydään esimerkinomaisesti läpi rakennuksen lämpöhäviöiden ja lämmitysenergian tarpeen laskentaa. Aivan alkuun kerrataan hieman lähtötietoja. Säätiedot Suomen neljälle säävyöhykkeelle on ilmoitettu rakennusmääräyskokoelman D3. Ja sisäilman lämpötiloille annetut ohjearvot löytyvät myös rakentamismääräyksistä. Tähän kuvaan on sisällytetty sekä lämmitystehon että lämmitysenergian laskennassa käytettävät kaavat. D5 esittelee nämä kaavat selkeästi erillään toisistaan, mutta koska ne muistuttavat toisiaan niin paljon, on syytä katsoa, mikä on samaa ja mikä erilaista. Tehon ja energian määritelmä noudattelee klassista fysiikkaa myös rakennuksen ollessa kyseessä. Teho tarkoittaa hetkellistä tilannetta. Kulutettua energiaa laskettaessa meidän pitää vain kertoa tuo teho käytetyllä ajalla. Rakennuksen ominaislämpöhäviö, josta puhutaan. Usein myös konduktanssina. Se on sama molemmissa tilanteissa. Isoin eroava tekijä on lämpötila. Kun lasketaan mitoitustehoa, joudumme varautumaan niihin talvin kovimpiin pakkasiin, eli ulkolämpötilana käytetään mitoituspakkasta. Energiankulutusta laskettaessa taas otamme huomioon sen, että sää ei pysy aina samana. Ulkolämpötila on nyt keskimääräinen lämpötila siinä ajanjaksona, jota olemme tarkastelemassa. Jos tarkastelemme vuotta, kyseessä on vuotuinen keskilämpötila. Jos kuukautta, kyseessä vastaavan kuukauden keskimääräinen ulkolämpötila. Eli tässä lämpötilan valinnassa pitää nyt olla tarkkana, pitää tietää, mitä ollaan laskemassa. Katsotaan esimerkin kautta yhden työhuoneen johtumisteho ja myöhemmin johtumisenergia. Eli ominaislämpöhäviö tai konduktanssi saadaan pinta-alan ja rakenteen lämmönläpäisykertoimen tulona. Ja tämän jälkeen johtumisteho lisätään lämpötilaero eli sisälämpötilan ja ulkolämpötilan erotus. Ja tämä on aivan suoraviivaista kertolaskua. Nyt kiinnitämme huomiota johtumisteho laskettaessa. Olemme sijoittaneet ulkolämpötilaksi miinus 26 astetta selssiusta. Tämä on siis ykköspyöhykkeen mitoituspakkanen. Nyt seuraa tämä työläsvaihe, koska eri rakenteilla on erilaiset lämmönläpäisykertoimet ja eri pinta-alat. Joudumme hajauttamaan tarkastelumme eri rakenneosiin. Laskija helpottaa yleensä elämäänsä sillä, että katsoo missä rakenteissa on todellista lämpötilaeroa. Usein huonetiloissa käy niin, että yläpuolella, alapuolella, väliseinän tai oven toisella puolella on samanlämpöinen tila. Kun lämpötilaero on nolla, on myös tulo nolla. Eli katto ja ulko jää tässä tapauksessa nollaksi. Ulkoseinä hyvin yksinkertainen paitsi pitää huomioida ikkuna, kannattaa poistaa tässä vaiheessa tarkastelusta. Toinen huomionarvoinen asia on tuo ulkolämpötila. Tänne on pantu lattian kohdalle kysymysmerkki, koska maan lämpötila ei olekaan aina aivan sama kuin ulkolämpötila. Palaamme tähän ongelmaan myöhemmin. Ulkoseinä ja ikkuna ne on saatu tuolla näppärällä kaavalla aivan suoraan lasketuksi. Ja lattiakin koskee sama kaava, mutta nyt tosiaan tämä lämpötilaero täällä vielä jää hieman kummittelemaan. No huomataan kuitenkin, että olemme saaneet ihan järkevän suuruisia lukemia tehoiksi. Ja työhuoneen johtumisteho tai lämpöhäviö se saadaan lopulta näiden osatekijöiden summana. Nyt kalvoa on muutettu vain sen verran, että olemme korvanneet tehon energialla ja kaavoihin on nyt ilmestynyt aika. Ulkolämpötilan olemme korvanneet keskilämpötilalla, joka on siis säätietoja. Nyt olen valinnut tarkastelujaksoksi kokonaisen vuoden. Se on aika pitkä aika, mutta Ainakin teoriassa vastauksen pitäisi olla sama. Ulkolämpötila ykköspyöhykkeelle on keskimäärin 5 astetta plus. Joten seuraavalla kalvolla näemme, mihin muotoon meidän taulukkomme nyt käyttäytyy. Nyt taulukko on muuttunut siis energialaskennan muotoon. Lähtöarvoja kun tarkastellaan, lämpötila erona lattiassa tällä kertaa 11 astetta, ulkoseinässä 16, tulee siis sisälämpötilan 21 ja ulkolämpötila vuotuinen keskiarvo ykkösvyöhykkeellä plus 5 astetta Celsiusta. Muuten sama tilanne, jos ei ole lämpötilaeroja, ei katoa energiaakaan, pinta-ala, lämmönläpäisykerroin lämpötila. Ja nyt kerrotaan sillä tuntien määrällä, mikä on tarkasteltavana ajanjaksona. Ja nyt kun lämpötila oli keskimääräinen, niin vuoden keskilämpötila. Ja nyt pannaan ne tunnet, mitä vuoteen mahtuu, ja saadaan kilowattitunteina kuulunut energia sen kyseisen rakenneosan läpi. Muuten laskenta ei eroa millään tavalla tehojen laskennasta. Palataanpa tuohon äsken esitettyyn haasteeseen, joka liittyy lattiaan, eli alapohjaan. Maa käyttäytyy hieman eri tavalla kuin mitä ulkoilma. Se varaa tuota lämpöä ja tähän on D5-laskentamallissa otettu sitten vähän vaihtoehtoisia tarkastelutapoja. Ensimmäiseksi pitää tutkia, minkä tyyppinen se lattia on. Onko se täysin maaparainen, onko siihen liitetty ryömitätila, joka tuuletetaan, mutta kuitenkin niin, että se tuuletus ei ole jatkuvaa vetoa, vai onko se sellainen ryömitätila tai muu ilmatila, jonne pakkanen pääsee esteettä. Ja tähän on erilaisia ratkaisumalleja ja tämä eroaa sitten taas siinä, onko kyseessä mitoitustilanne vai energialaskentatilanne. Aloitetaan mitoituksesta. Eli maanvaraissa lattiassa otetaan kyseisen ilmastovyöhykkeen keskilämpötila ja lisätään siihen kaksi asetta Celsiusta. Silloin päästään eri vyöhykkeillä Tällaisiin arvoihin seitsemästä 3 kolmeen asteetta selsiusta. Ryömitätila, jossa on tuuletusaukkoja kohtuullisesti, vuoden keskilämpötila tällöin miinus kaksi astetta Eli päästään plus kolmesta miinus yhteen. Ja jos ulkoilma pääsee esteettä sinne alapohjaan. Silloin mennään samalla mitatusluokolämpötilalla mitä muissakin rakenteissa. Energialaskennassa kuvio on hieman erilainen. Ensinnäkin nyt voidaan käyttää kaikissa alapohjatyypeissä samaa lämpötilaa. Ja tämä ulkolämpötila on vuoden keskilämpötila kyseisellä paikakunnalla ja siihen lisättyne 5 asetta Celsiusta. Ja kun puhutaan vuoden arvoista, niin ne tulee tässä aika selkeästi ilmi. Mutta jos mennään kuukausitason laskentaan, silloin joudutaan ottaa huomioon myös se, että se maalämpötila ei ole ihan vakio ympäri vuoden, vaan siinä on hieman heittelyä. Nähdään, että loppu talvesta. Siinä on suurin ero, eli talvi hieman niin sanotusti varastoista pakkasta itseensä ja kun taas kesän jälkeen lokamarraskuussa täällä näkyy useita selsiusasteita plussalla olevia lukemia. Eli lämpö ikään kuin varastoituu siihen maahan. Ja nyt nähdään eri vyöhykkeillä laskettuna, mikä sen maan lämpötilaksi energialaskennassa tulisi ottaa. Kylmä sillalla tarkoitetaan viivamaista kohtaa, jossa lämpöhäviö oleellisesti suurenee. Rakennuksissa tällaiset paikat ovat yleensä niitä, joissa eristekerros tavalla tai toisella katkeaa. Rakenteiden väliset liitokset ovat tyypillisesti tällaisia. Kuvassa esimerkkinä muutama kohta mitattuna. Ulkoseinien välinen liitoskohta, joita normaalissa neljän muotoisessa rakennuksessa on siis neljä yhteensä. Ulkoseinä alapohjaliitos ja ikkunan liitos ulkoseinään. Ikkunan kohdalla kylmäsillan pituus määritetään ikkunan kehäpituuden perusteella. Kylmäsillan aiheuttaman lisäkonduktanssin suuruus riippuu siitä, millaiset rakenteet liittyvät toisiinsa. Betoni on selkeästi huonompi eriste kuin vaikkapa puu, joten betonisten elementtien liittyessä toisiaan vasten syntyy metriä kohden enemmän lämpöhäviötä kuin puisilla rakenteella. Esimerkkinä voimme ottaa betonisen alapohja ja ulkoseinärakenteen liitoksen ja vertailla sitä tilanteeseen, jossa samantyyppinen rakenne on tehty puusta. Ero on hyvin selkeä. Tästä taulukosta löytyy yksi laskennan erikoisuus. Jos rakennuksen pohjanatkaisusta löytyy sisänurkkia, saadaan niille negatiivinen lisäkonduktanssin arvo. Koko tältä palstalta, jonka on nyt alle huomaamme tämän haasteen. Tämä on seurausta siitä, että laskennassa käytetään sisämittoja ulkoseinien, yläpohjien, alapohjien ja muiden rakenteiden osalta. Ulkoseinien liittyessä siten, että nurkka osoittaa rakennuksen ulkopuolelle, mikä on tyypillisin tapaus, jää tämä nurkan osuus sisämitoilla laskettaessa huomioimatta, ja se on siis silloin lisättävä lämpöhäviöihin, koska se kasvattaa lämpöhäviöitä. Mutta kun nurkka osoittaa sisälle, tapahtuu päinvastoin. Nyt vielä lopulliset kaavat. Kun kylmäsiltojen pituudet on mitattu ja niiden aikaansaama lisäkonduktanssi määritetty, niin tämä symboli muuten tämähän on kreikkalaisten aakkosten kirjaan PSI. Saadaan ominaislämpöhäviö ja kun se kerrotaan lämpötilaerolla, saadaan tehot ja kertomalla ajalla saadaan kulunut energia. Kuitenkin niin, että kun lasketaan energioita, muistamme, että tämä lämpötila, arvo ulkotilämpötilalle se vaihtuu. Ja tässä meillä onkin muutama lisäkonduktanssi laskettuna. Kertolasku ei liene haaste. Työläintä on näiden lukuarvojen mittailu ja selvittely. Ilmanvaihto kuluttaa lämmitysenergiaa pahimmillaan paljon. Ominaislämpöhäviön laskeminen tapahtuu nyt ilman ominaisuuksien eli energian sitomiskyvyn perusteella. Lisäksi on tiedettävä, kuinka paljon ilmaa pitää lämmittää ja kuinka paljon lämmön talteenottolaite ottaa energiaa takaisin rakennukseen. Tämän symbolin kanssa on syytä olla tarkkana. Tämän paikalle sijoitettava lukuarvo voi heitellä paljonkin eri laskutilanteissa. Tarkastellaanpa aluksi lämpöhäviötä. Tässä lähtöarvot laskennalle. Kiinnitä huomiota jäteilman lämpötilaan. Sille on laitettu rajoitus plus 5 astetta selssiusta. Tämän tarkoitus on ehkäistä huurtumista joissain ilmanvaihtokonemalleissa. Tässä lukuarvot sijoitettuna kaavaan. Nyt näemme konkreettisesti, mitä haittaa tästä huurtumisen estosta on. Lämmön talteenoton lämpötilasuhde jää mitoitustilanteessa kovin vaativattomaksi. Havaitsemme esimerkistä muuten, että ilmanvaihto-kertoimen perusteella on laskettu tämä huoneen ilmanvaihto Ilma vaihtuu kokonaisuudessaan kerran kahdessa tunnissa. Seuraavaksi lasketaan energiankulutusta. Jälleen kerran muistetaan, että ulkolämpötila on tässä tapauksessa tarkasteltavan ajanjakson, eli vuoden keskilämpötila. Nyt myös lämmön talteenotossa tilanne muuttuu melko lailla. Vuoden energiankulutusta laskiessamme käytämme ilmanvaihtokoneelle laskettua tai itse asiassa valmistajan ilmoittamaa vuosi hyötysuhteen arvoa. Lisätään vielä ajanjaksomme tunnit. Ja nyt vastauksena saadaan kilowattitunteja, eli vuoden aikana käytetty energia. Vuotoilman laskennassa kaava ei eroa juuri mitenkään ilmanvaihdossa käytetystä. Ää, tai no lämpöähän ei voida vuotoilmasta ottaa talteen hyötysuhde nolla. Vuotoilmavirran laskenta onkin sitten huomattavasti mielenkiintoisempi tehtävä. Vuotoilmavirran arvioinnissa perustana on ilmavuotoluku Q50. Tuo arvo voidaan olemassa oleville rakennuksille mitata tai se voidaan arvioida suunnitteluasiakirjoista. Ikävä asia on se, että tuota arvoa ei kuitenkaan pommin varmasti voida ennustaa. Rakennustyön toteuttamisella on valtava merkitys lopputulokselle. Toisena haasteena on se, että vuotoilmavirta lasketaan koko rakennukselle. Siitä, kuinka se jaetaan eri huoneille, ei ole olemassa tarkkaa ohjeistusta. rakennuksen vuotoilmavirran jakaminen eri huoneille täytyy suorittaa tapauskohtaisesti. Tässä esimerkissä olemme saaneet esimerkki huoneemme vuotoilmavirraksi 1 litra sekunnissa. Lämpöhäviö lasketaan tämän jälkeen samalla periaatteella kuin ilmanvaihdossa. Muistaan kuitenkin se, että lämpöä ei odota talteen.